Okei, okay. Hyvä. 13.04. Ollaan 4 minuuttia myöhässä, koska näköjään firmware asentaminen tietskarille kestää muutaman minuutin, varsinkin jos se tulee siinä vaiheessa, kun pitäisi olla jo liittymässä. Tällä viikolla 15 minuuttia jostain Microsoft Pay-asiasta juttuna Power Pay ja nyt semmoinen uusi perspektiivi näyttö. Eli uusi tapa tehdä niin kuin isoja malleja Power Pay desktopilla. Miksi tämä kannattaa pistää mieleen on se, että kaikki mikä Power Pay desktopiin on tullut, niin aika usein tulee sitten tavallaan siihen enterprise-kehittämiseen myöskin. Eli vaikka olisit niin sanotusti tabulaarisen mallin kehittämisen miehiä ja Power Pay desktop tuntuu työasemavekottimelta, niin nyt ehkä kannattaa myöskin katso sillä silmällä, että voisiko tämä olla niin kuin tulevaisuudessa ehkä isompaakin kehittämistä. Mutta mulla on tässä esimerkki faili, jonne mä oon noutanut joukon, niin ne, tuolta fit to screen, niin ne, tauluja, eli Adventure Works tietokannasta Fact Internet Sales ja siihen liittyvät näkymät. Ja nyt tämmöistä määrää tauluja pystyisi ihan hyvin ylläpitämään tässä, mutta mullakin on monta asiakasta, joiden malleissa näiden taulujen määrä ei ole tämmöinen kiva 10 taulua suurin piirtein, vaan siellä on niinku 40 taulua tai 60 taulua tai jotain, lähinnä sen takia, että on paljon asioita, jotka halutaan raportoida tavallaan sitä samasta mallista, tehdä direct query raportti, jossa kosketaan sinne ja tänne. Tai sitten yksinkertaisesti meillä on vaan niin paljon erilaisia entiteettejä, että se malli kasvaa isoksi. Ja sitten pikkuhiljaa, kun tämä malli kasvaa isoksi, niin sen hallittavuus menee niinku hankalammaksi, koska yhtäkkiä sä et ole enää kärryillä, että mistä minnekin pääsee milläkin nuolella ja miten se toimii. Niin nyt, jos uudessa Power Pay desktopissa asetuksista kytkee päälle, se on nyt tällä hetkellä preview-featuri, niin kytkee päälle sen uuden, niin missä se on, modeling viewn, niin ne silloin saa tänne toisen tämmöisen niin relationship-näkymän. Eli nyt on niin sanotusti vanha relationship ja uusi relationship. On aika todennäköistä, että vanha relationship häviää hetken kuluttua pois ja tämä uusia jäljelle, mutta tosiaan nyt välivaiheessa niin meillä on molemmat käytössä. Ja kun mennään tänne uuteen relationship-näyttöön, niin ensimmäinen näyttö on aina tämä sama all tables, eli silloin se on yhtenevä ton vanhan kanssa, mutta sitten me saadaan tehdä tänne tämmöisiä uusia layoutteja. Ja miten tämä toimii, niin otetaan täältä haluttu taulu, ja sitten jos me halutaan siihen jotain liittää, niin me tavallaan voidaan ottaa vain osa joukko niistä tauluista käyttöön. Ja silloin tavallaan siinä meidän mallin rakennusvaiheessa niin tehdä tämmöisiä perspektiivimäisiä osajoukkoja siitä isosta mallista. No nyt mä käytin sanaa perspektiivi, niin toistaiseksi ainakaan, niin nämä on vain mallinnusteknisiä asioita, eli tämä Power Pay desktop-tiedosto itsessään, kun me tätä mallia käytetään, niin täältä sä et voi valita sitä tiettyä osajoukkoa niistä tauluista, mutta kun tietää, miten tuo teknisesti on tehty, niin ei se nyt ihan kauhean kaukana olisi, että tuolta voisi valita sen perspektiivin, ja sitä kautta auttaisi myös tavallaan siinä raportin tekovaiheessa, tai jos se julkaisi sinne perspektiiveinä, niin sitten kun tekee lisää raportteja käyttäen jo tehtyä mallia sieltä niin Power Pay-comista, niin tavallaan voisitkin käyttää vain osajoukkoa tauluista. Ja, niin jos tämä helpottaa tavallaan näiden taulurelaatioiden suhteen, niin sitten on myös niin, että kun me tämä niin kuin, ei ole tuonut uutta ominaisuutta, mutta jos me ollaan haluttu vaihtaa vaikka tämän kentän tyypitystä, niin aikaisemmin se on tapahtunut täältä ylävalikosta aina sille, että kun on valinnut jonkun, niin nyt tässä tilanteessa se
mistä se nyt taas täältä löytyy, ei löytynyt mistään, mennään jonnekin näytölle, jossa me saadaan se tarvittava näyttö auki ja sitten ollaan käyty sieltä vaihtamassa, että mihin tämä kenttä tyypitetään, niin nyt jos sun pitää tehdä muutoksia niin kentän tietotyyppeihin tai muihin, niin sä valkkaat sen kentän ja tähän tulee sen ominaisuudet, että niin onko se haidattu, onko se tyypiltään teksti tai jotain muuta. Esimerkiksi jos me tehdään raportti Fact Internet Sales ja otetaan sieltä Sales Amount ja sitten otetaan Kurrensyn mukaan Kurrensy kiillä, niin oletuksena otetaan tuo vähän isommaksi, noin, oletuksena ei näytä kovin hyvältä, kun sieltä jää, se käsittelee sitä numeroarvona, mennään tänne ja otetaan Kurrensy key, muutetaan tekstiksi, niin nyt ne niin, oho, ei olisi pitänyt tehdä noin, tuonne olisi pitänyt tulla tuohon, muuten kun ei muutisi oikeasta taulusta ehkä muuta, nyt se listaa ne kaikki arvot, eli tavallaan noi kentän muutokset, niin ne on mun mielestä paljon intuitiivisemmassa paikassa silloin kun sä muutat valitset jonkun niin kolumnin, niin sun on helppo muuttaa sen attribuutteja. Nyt toivotaan, että ehkä mä uskallan painaa noin. Ja toinen, mikä on, että jos näitä tulee jotenkin ryhmitellä, eli otetaan esimerkiksi täältä jotkut kentät, vaikka nämä liittyy jollain tavalla niin metatietoihin, niin mä voin valita kontrollipohjassa useamman laittaa, että nämä on ne, niin tämmöisessä kansiossa, niin mä saan ne kerralla tavallaan yhteen kansioon. Ja silloin taas, kun me katsotaan mallinnusteknisesti, niin jos me täältä katon tätä kolumnilistaa, niin mulla on siellä kansio, jonka alle mä oon saanut ne ryhmiteltyä. Tämäkin on ollut mahdollista aikaisemmin, mutta käytännössä sun on pitänyt yksi kerrallaan ne kolumnit valita. Nyt pystyt vaihtaa attribuutteja useamman kerralla tekemällä monivalinnan. Mitäs muuta? Hierarkioiden tekeminen, niin hierarkiat ei ole tullut niin uutta tapaa siihen, eli käytännössä raahaat kolumnit päällekkäin, jos haluat tehdä hierarkian, ja sitten jos haluat tehdä monivalintoja, niin sulla on erilaisia tapoja tavallaan täältä kontrollipohjassa, niin samalla lailla useamman kentän yli, mutta käytännössä niin ne aikaisemmin isoissa malleissa, niin tämä näyttö muuttui pikkuhiljaa mahdottomaksi ylläpitää, niin nyt sulla on vaihtoehto, jossa sä pystyt tekemään pienemmin, ja tässä vaihtoehdossa sulla on se Properties-näyttö aina käytössä, niin sä pääset vaihtaa kentän attribuutteja hyvinkin, hyvinkin helposti. Semmoisena bonuksena, niin tämä tuli ilmestyi myöskin, niin nyt jos meillä oli aikaisemmin tai muutama versio sitten tuli ne synkattavat slicerit, että me voidaan tehdä etusivu, jolle me tehdään, tai sit joko etusivu, jolla me tehdään sliceri, joka vaikuttaa kaikkiin sivuihin, tai sitten vastaavasti valita jokin alue siinä näytöllä, jossa me käytetään niin kuin slicereita ja ne synkkaa yli kaikkien näyttöjen. Nyt meillä on uuden tyyppinen filterivalikko, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että jos mulla on erilaisia filtreitä eri visualisoinneissa, niin mä näen jatkossa, että mikä tähän vaikuttaa. Eli myöskin tämmöinen mallinnustekninen helpotus, että on paljon helpompi nähdä, että mikä ihmeen luku tuo on, niin tämä näkyy tässä tavallaan niin sanotusti valkoisella alueella helpommin. Ja sama näkyy myös pilvessä, jos me julkaistaan se raportti, niin se tulee siellä
siellä näkyviin. Mutta iso juttu tosiaan, tuon käyttöönotto, tuo vanha tulee poistumaan, ja kun tuo haiskahtaa niin vahvasti perspektiiviltä, niin voisi kuvitella, että se perspektiivinäyttö tulee jossain vaiheessa meille tavallaan niihin PowerPay-malleihin mukaan myöskin. Hyvä. Niin nyt se näkyy täällä. Mutta vastaavasti, jos mä otan Edit Report pilvessä tai käytän tätä uutena pohjana, niin ihan niin kuin on-premise PowerPay desktopissakin, niin mulla ei ole tavallaan täällä vielä ne perspektiivit käytössä, mutta ehkäpä muutaman version kuluttua. Hyvä. Mennään tänne. Niin, kuinka monelle voisi olla hyötyä, että me ei käsitellä koko mallia kerralla, vaan osa joukkoa tauluista, tai kuinka moni kokee, että se, että me voidaan muuttaa useamman taulun attribuutteja tavallaan tuosta samasta kontekstista, niin voisi helpottaa esimerkiksi ryhmittelyä. Minä voin itse sanoa, että mun malleissa ainakin aika usein esimerkiksi kansiot jää tekemättä just sen takia, että on liian työläs on rakentaa ne asiat kansioihin tai ollut laittaa kansioihin no kolumnit tai suuret. Timppa laittoi peukkua. Hyvä. Mutta niin kuin saattoi arvata, niin ne tuolla ehkä Merjan tiedossa taitaa näkyä, mistä Merja on missä firmassa hän työskentelee, kun täällä Jannen kaverina, niin nyt ollaan siis tänään täällä, ja niin ne mennään jatkamaan oikeita hommia, niin ne päästään kaikki jossain vaiheessa kotiin. Huippua. Pahoittelut, että oli muutama minuutin myöhässä. Meni sen takia, että tosiaan en ollut käyttänyt omaa konetta, ja niin ne sitten kun sen avasi, niin yhtäkkiä olikin firmiksen päivitys edessä. Hyvä. Ei kun oikeisiin hommiin. Vaikka